Se olisi yöllistä aikaa sitten kaikille ja oikein mukavaa yötä kaikille. Ja näin meni viikonloppu taas ja oikein mukavaa heinäkuun toista alkavaa viikkoa kaikille. Ja oli mukavat pelailut, saatiin mukavasti pelailtua. Ja joo, mä laitan tosta. Mikä se oli? Evil Dead. Mikähän se? Mä katson sen yhden leffan nimen tosta kun. Miten se kirjoittaa? Niin Evil, niin nythän mä muistan mikä se oli. Se on Evil Dead on yksi meikäläisen suosikeista, tai Evil Dead on Brain Dead ja Bad Taste. Se on Bad. Ne on meikäläisen suosikki, niin kuin suosikkielokuvia. Evil Dead 2 tuli Evil Dead 2 julkaistiin vuonna 87. Ja siinä on hyvä siinä on hyvät näyttelijät. Siinä on toi näyttelijä toi, mikä tää on, Bruce Campbell, juman kautta mikä näyttelijä, Bruce Campbell, Evil Dead näyttelijä, ihan huikee. Siitä mä tykkäsin tosta Evil Deadistä sen takia, kun siinä on haulikko ja chainsaw, eli moottorisaha. Näin, siitä mä tykkäsin. Evil Dead, se oli, sitä mä katsoin jatkuvasti. Että niinku Evil Dead on ollut hyvä. Siitä mä oon tykännyt kauhuelokuvasta. Se on ollut semmoinen meikäläisen makuun hyvä kauhuelokuva. Sitä on jatkuvasti katsottu sitä kakkosta ja vielä kolmostakin. Ja sitten on nähty, pienenä nähty sellaisia painajaisia. Että on sanottu, että miksi sitä elokuvaa pitää katsoa, jos sitä näkee painajaisia. Mä en muista painajaisista yhtään mitään, mutta on sanottu, että on huudettu yöllä kyllä sen jälkeen, kun on niin kauheasti nähty painajaisia, mutta silti sitä on vaan katsottu silmä kovana, kun se on niin hyvä. Evil Dead. Se on huikea elokuva. Suosittelen kaikille katsomaan. Mutta joo, tästä lähdetään ihan justiin nukkumaan ja tommosta, niin ei ole nyt, kun tuossa kysyttiin, että lähtisitkö nyt kalaan, mutta ei tässä kerkiä mihinkään kalaan lähtee, kun lähdetään nukkumaan. Että semmoista. Nukkumaan vaan lähdetään nyt. Ei tässä ole mihinkään kalaa nyt lähdössä. Mutta joo, avataan nyt tämmönen paketti sitten nopeasti ja lähdetään se kohta, että saadaan itsemme ylös. Näin. Lupasin tossa aamulla pikkusen jeesaa tossa pikku homman, mutta ei siitä sen enempää. Katsotaan tämä nyt sitten, mitä on tullut sitten. Fanikirje 22. Hei Niilo, saa... Hei Niilo 22, sä ei pitää lukea videolla. Runo Niilolla. Oi rakkaani Niilo, kun videosi näen päiväni kukoistamaan saa. Olet suuri iloni ja piristäjäni, kun aamukahvin juon ja videosi näen ja kahvikin paremmalta maistuu nääs. Jatka tubettamastani iloiset suomalaisen. Jatka tubettamistani iloiseksi suomalaiset. Suomen kansan saat. Kiitoksia vaan. Sano terveiset Erkille, Sepolle, Joselle ja Jarmolle. Kyllä tulee terveiset tässä videossa. Sori, kun mä huomasin, että ovella oli jo tullut tämmönen, mutta mä en ole kerinyt tekemään. Mulla oli perikkata kesken. Mä en kuullut, että tämmönen on tullut sitten tänään.
Oho, oho, kiitoksia. Onks tää nytten... Hetkinen, onks tää nytten ensi... Monesko... Hetkinen, tähän pitää tutustua. Hetkinen, onks tää nyt sitten... No use TV ES HBO Games of Thrones. Game of Thrones. Pitää tutustua tähän, että onko tää nyt koko sarja tässä vai... Onko tää koko sarja tässä? Täällä on tätä levykettä. Yksi levyke. Tässä on 4 levykettä. 4 ja 5 levykettä. Täällä on niin kuin... kuusi, 4, 1, 2, 3, 4, 5 levykettä. Täytyy lähteä tutustumaan tähän sarjaan. Mä oon kuullut tästä sarjasta, olen kyllä kuullut, mutta en oo kattonut. Mä en tiedä tästä sarjasta, miten tää olisi täällä, sarja olisi tuolla HBO:n katsottavissa. Varmaan HBO:lla voisi olla, en oo varma, mutta pitää lähteä tutustumaan. Iso kiitos. Ja tässä sanotaan, että tämä kestäisi kaiken kaikkiaan 558 minuuttia, ajatelkaa, 580 minuuttia. Jos tässä otetaan pois toi 60 minuuttia on tunti, 120 minuuttia on 2 tuntia, 380 on 4 tuntia, 120 minuuttia on 2 tuntia, 60 minuuttia tunti, 120 minuuttia 2 tuntia, 120 minuuttia... Kyllä. Ja sitten oliko se 380, niin 4 tuntia, kun se oli. Mä miten se menee? Mä en muista niitä tarkkaan, mutta niin se menee. Mut joo, täytyy tutustua tähän sarjaan sitten. Ja tässäkin on katteltavaa, jos tää kestää 558 minuuttia, niin kyllä on katteltavaa. Ei ihan kattele päivässä. Tai katteleeko viikossakaan? No viikossa voisi kattella, että jos joka päivä kattelee ja monta jaksoa putkee Jos katsoo viikossa monta jaksoa putkeen, niin kyllä ehkä viikossa tämän voisi katsoa, mutta kiitos nyt tästä. Ja kiitos huikeasta kirjeestä. Sellaista oli tullut sitten tällä kertaa, niin ei tästä hipsitään ihan justiin sitten nukkumaan. Mitään ei syödä tässä, mä just otin purkkaa söin. Mä oon kyllä syönyt jo tänään, niin mä söin tossa tätä kurkkua. Sitten sitä... Persiliaa, sitruunaa ja sitten siihen sitä inkivääriä ja vettä. Eli semmoisen smoothin mä oon nyt juonut joka ilta tehnyt sen smoothin nyt tässä. Mä oon jo monta iltaa tehnyt sen smoothin nyt tässä, niin se on ollut hyvä. Ja se smoothi on tehnyt sen, että mulla ei tee nyt yhtään mieli mitään ottaa. Mä en ota mitään ylimääräistä nyt täällä. Aloin nyt yöllä puputtaa, että ennen nukkumaan minua niitä. Mutta niin kuin maharus, naparuskaa, niin en lähde puputtaa mitään. Menenpä siihen hampaat ja sillä mennään. Purkkaa mä tuossa jauhoin hetki sitten purkkaa. Että näin, nyt lähdetään tästä kohta nukkumaan ja... Sellaista sitten, mutta kiitos elokuvasta, niin lähdetään tutustumaan siihen sitten. Sitten mun pitäisi katsoa toi... Tää italialainen polkupyörä varaskin pitäisi katsoa elokuvana. Pitäisi katsoa sekin vielä. Olis nää nyt... Hobbitit mä oon kerkinyt jo katsoa. Nää oli Seymouri. Ei... Seymouri, se taisi olla Hobbitit, jos katsottavissa. Hobbitit mä oon kyllä kattonut jo. Noi hoppit... Voi... Saamari. Hitto! Kun mun tää kasetti juttu kaatuu. Ai niin. Hitto, kun ne kaatuu tohon. Mennään pelit kohta. Menee kohta. Mulla on melkein sen pelit tosta ihan mutkille kohta. Kaatuu tornit tässä. Ai niin.
Niin joo, mulla oli täällä, täällähän mulla oli yhdet katsottavissa tässä yhdet elokuvat, mitä mun piti joskus katsoa. Mulla oli parit kauhuelokuvat tässä. Mulla oli tässä parit kauhuelokuvat, mitä mun piti katsoa justiin, mutta mun elokuvatorni kaatui tosta. Mulla oli tässä tämmöiset kauhuleffat. VHS ja VHS 2 piti katsoa. Nämä kauhuelokuvat piti katsoa. VHS 1 ja 2, ne mun piti... Ne kauhuelokuvat piti katsoa. Näin. Mut joo, ei mitään sen kummempaa, niin mä pistän tosta vielä noille... Noille vähän vettä tosta ja sitten kohta hipsitään sitten sinne nukkumaan, että päästään hyvissä ajoin ylöskin sitten, ettei me koko päivää pyöriskellä sitten ja katsotaan mitä huomenna keksitään sitten, siinä päivällä keksitään sitten, mitä voisi päivällä keksiä sitten. Näin se vaan menee, että keksitään jotain siinä päivällä sitten keksitään sitten jotain. Joo. Mut katsotaan mitä me voitais keksiä tässä sitten huomenna. Joo, täytyy laittaa noin verenpainelääkkeet tohon kans tohon valmiiksi aamua varten. Tai koko viikolle valmiiksi noin verenpainelääkkeet ja sitten kans hipsiä sinne nukkujan kehtoon, niin kuin sanottuna. Menen katsomaan, mitä nukkumatti meille tarjoilee, niin sitä lähden sitten kohta katselemaan, mitä se nukkumatti tarjoilee, noita yöunia, niin luikautan niitä kohta katteleen sitten. Mutta joo, täytyy laittaa noin verenpaineet tohon valmiiksi taas tohon dosenttiin, että on sitten taas viikon verenpaineet tässä näin, niin voi tästä sitten ottaa taas. Täällä on maanantaina unohdin ottaa iltalääkkeet, mutta muuten mä oon ottanut aamu- ja iltalääkkeet, niin täytyy ne laittaa tosta, ettei niitä voi unohda sitten laittaa. Niin. Kiitos nyt kovasti lahjoittaneille elokuvasta ja mä sumuttelen noi kukat tosta ja sellaista, niin ei muuta kuin mukavaa rauhallista viikkoa kaikille. Sellaista, ei muuta kuin rauhallista viikkoa vaan kaikille ja ei muuta kuin tsemppiä. Noin. Kun alkaa chilit kasvaa mukavasti, ne kasvaa tossa jo. Kohta voisi varmaan tosta ehkä luikauttaa muutamat omaa ruukkuun. Katsotaan, miten keksitään, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Rauhaisaa ja mukavaa viikkoa kaikille. Jos sä näkee,